Hei, joulukuun toinen päivä ja tänään pelataan tällaista Minecraft-joulukarttaa. Kartan nimi siis on Santa Survival. Tämä on sellainen klassikko, että minä aina välillä pelaan tätä karttaa, että se on sellainen kierrätettävä kartta, millä on sellaisia joitain. Otin lumen pois käytöstä, koska se hidastaisi muuten tätä videon kuvaamista, minä en tiedä. Mikä siinä on, kun se peli pyörii kuitenkin ihan ok, mutta sitten video on vähän tuolla lailla. Siitä on kyllä todella pitkä aika, kun minä olen viimeksi kuvannut Minecraftia. Mennään aloittamaan suoraan. Joo, ollaan täällä joulupukin reessä. Pelataan tässä joulukalenteri toisessa jaksossa nyt vähän aikaa tätä karttaa. Saatetaan jatkaa vielä jossain toisessa jaksossa sitten enemmän. Mutta pelataan nyt niin paljon kuin ehditään. Niin, eipä ole tullut tehtyä Minecraft-videoita. Minä olen jumissa. Niin. En tiedä mitä tästä nyt tulee, miksi... Okei, seurataan. Minä en muistanutkaan, että se tällä lailla temppuilee kuvatessa. Mitä se... Siis kun... Octodadiakin kuvaa, niin se toimii ihan hyvin, mutta sitten tässä tulee tällaista temppuilua vastaan. No, yritetään nyt sitten. Lumi oli kyllä pakko ottaa pois, että muuten se olisi ollut varmaan ihan kauhea. Otetaan vähän näitä juttuja. Renderista se 8. Fast graphics. Smooth lighting off. No niin, ehkä näillä selvitään. Minä kun olen tätä karttaa pelannut ennenkin, niin ei jäädä miettimään tänne kauhean pitkäksi aikaa, mutta siinä oli tosiaan Lari. Mennään Blacksmithiin tekemään vähän työkaluja. Joo. Hän on Paulia. Ja mitäs me tarvitsemme? Tikkuja ja pientä kiveä ja isoa kiveä. Eli noin, ja pienet kivet ja isot kivet siitä. Meni väärin. Siis noin, ja näin. Noin, ja noin. Hyvä, sitten on työkalut tehty, kiitoksia. Ja mennään. Tuonne päin. Koska saatiin työkalut tehtyä. Lähdiköhän turhan nopeasti liikkeelle, kun en kertonut tästä kartasta mitään. No, chatissähän tuo kertoi vähän tarinaa, että rakennetaanpas taloa sitten. 20 koivoa, 10 kuusta ja 5 tummaa tammea. No jos tosta painaa koko ajan shiftiä, kun pitäisi kiihdyttää. Joten se nyt aiheuttaa vähän ongelmia. Tästä saadaan. Näitä piti olla kai 20. Joo. Partikkelit voisi ottaa pois. Niin se ehkä vähän myös nopeuttaa tätä peliä osalta. Kuusta tarvittiin. Onko tämä sitä? Eikö se on Dark Oakia? No se tarvittiin 5. Kuusta taitaa olla tässä. Niitä oli 10. En tiedä, kun mä... niitä on 9 vasta. 10. Mä koko ajan painan tuota shiftiä. Nyt meillä on tarvikkeet. Mutta siis joulukuun toisessa päivässä ollaan menossa. Joulukuu on päässyt hyvin vauhtiin. Heitetäänpäs nämä nyt tänne. Ei, meillä piti olla enemmän vielä noita, mutta mä unohdin. Voi ei. Mennään hakemaan lisää. Niin, kertokaa, että miten teillä on joulukuu lähtenyt käyntiin.
mistä sitä koivua nyt löydettäisiin? Tuolla noin näkyy. Kuinka monta päivää tässä ehditään pelata, kun tässä on siis 12 päivää tässä kartassa, niin ehditään ehkä muutama päivä pelata. Meillä ei aikaa kuitenkaan ihan loputtomasti ole, mutta vielä ei ole mikään kiire. Viedään nämä puut nyt sitten tuonne paikkaan ja saadaan talo rakennettua. Eli koivut tänne. Kuuset tänne. Ja tummattamme tänne. Oho. Sinne meni. Nyt rakentuu talo. Noin. Saatiin ensimmäinen itemi Advent-kalendariin. En tarvitse näitä. Miksi mulla on näitä? Turhia. Mä en tarvitse reseptejäkään. Eli talo. Joo. Siinä. Siinä ihan vähän esittelyä siitä, eli mennään nukkumaan suoraan. Tai ensin viedään tämä tavara tänne. Otetaan tuolta nuo. Laitan ne tähän paikalleen. Ja päivä yksi. No. Sitten voidaan mennä nukkumaan ja aloittaa seuraavaa päivää. Tänne näin. Ja seuraava päivä alkoi. Tässä ei saa olla kauhean nopea, että muuten se ei toimi ihan alusta. Mä en tiedä, toimiko se vielä. No on täällä näköjään nyt päivä kaksi. Luetaanpas, mitä tänään pitää tehdä. Mennään joulupukin toimistoon. Siellä työpajan toisessa kerroksessa. Eli avataan tästä ovi ja etsitään joulupukki sieltä. Mä en muista, mikä tässä oli tehtävänä tänään. Vaikka mä pelasin tätä vähän aikaa, niin en silti muista. Pitää löytää tuollainen lahjapaperi. Eli lato. Niin tässä oli tosiaan se temppuilu. Etsitään lato. Tuossa lato. Täälläkö se oli? Joo. Sitten täällä on sääntä snouts, että se onkin siirretty kellotorniin. Missä on kellotorni? Tuolla. Sitten katsotaan, onko joulupukin lahjapaperi siellä. Eipä tietenkään, vaan se on työpajan takana. Mennäänpä siis sinne. Pukki kyllä piilottelee noita juttuja oudosti. Ei, missä se työpaja nyt oli? Nyt mä unohdin. Jossain täällä. Joo, tuolla se on. Eli etsitään sieltä taas seuraavat Santa Snoutsit. Tänä vuonna tässä joulukalenterissa on tuttuun tapaan tulossa sitten myös vähän leipomista ja tai puun alle. Ja muuta tuollaista. Jotain tuttua, jotain uutta. Se on aina tarkoitus, että tulee jotain sellaisia vanhoja perinteitä. Ja jotain sitten muuttuu aina. Tulee uutta. Että kun viime vuonnakin jäi kai 9 tai jotain sinne päin niitä tekemättä. Niin. No, se on sitten joulupukin makuuhuoneessa. Niin kun jäi niitä tekemättä, niin tänä vuonna sitten tulee enemmän joulukalenterijaksoja ja pakostikin jotain uutta. Siellä se on. Nyt voidaan viedä se.
tänne joulupukin toimistoon. Ja mä luulen, että meillä on kyllä ihan hyviä aikaa vielä ottaa kolmaskin päivä tässä. Anni, minun piti heittää se tuohon. No, sitten mennään äkkiä nukkumaan ja saadaan kolmospäivä käyntiin. Se on hyvä, kun saadaan näitä täällä olla putkessa tehtyä, niin... Se nyt vähän vie tästä tunnelmaa, kun ei saatu sitä lunta siihen, mutta... Ei voi mitään, kun kuvaus ei toimi sitten kunnolla, jos on lumet päällä. You feel tired. En nyt vielä, kun laitan tuo ensin tuonne. Ja sitten voidaan mennä seuraavaan huoneeseen. Täällä on sitten useammalle ihmiselle noita... sänkyjä. Mä en tiedä, lukiko tuolla jossain sitä, mutta... Kolmas päivä. Alkaa. Jotain päivää mä ehkä joudun skippaamaan, koska... ne ovat niin ikäviä, jotkut... Tai jotkut sitten ovat sellaisia... Aika helppoja. No, nyt onkin hauska tehtävä sitten joulupukilla. Eksityköhän mä jonkun muunkin joulupelin sitten tänä vuonna joulukalenteriin, se voisi olla. Mutta... Vuoden viimeinen kuukausihan se on. Ai, koristeita. No, okei, voidaan vähän koristella, mutta meidän jää kauhean pitkäksi aikaa koristelemaan. Että kyllähän sitä nyt tulee muutenkin tässä joulukalenterissa tehtyä sitten muissa jaksoissa. Niin, missä se oli? Joulupukin talossa. Oliko se täällä se talo? Taisi olla. Niin voidaan nyt pikaisesti. No täällä on vähän tällaisia. Otetaan tosta vaikka pari lahjapakettia ja koristellaan niillä sitten vähän ympäristöä. Siinä saa olla minun koristeluni tältä erää. Noin, se riittää. Ja mennään taloon. Mä sen takia vähän nyt oijon näissä, että saataisiin mahdollisimman monta tehtyä tässä videossa. Saatiin tuollainen esine, decorate. Noin, nukkumaan. Ehditään vielä neljäskin päivä tässä vetää. Ei muuta kuin seuraava huone. Noin. Sitten on neljäs päivä. Täällä kartassa. Oikeastihan nyt on vasta toinen päivä. Ja taas sinne pukin toimistoon, tuttuun paikkaan. Aina. Se jouluaina tulee toisaalta yllättävän nopeasti, mutta sitten toisaalta yllättävän hitaasti. Mä ajattelin tänä vuonna tehdä sitten... No enpä mä tarvitsekaan vielä sanoa. Pitää tehdä lahja. No tämä onkin varmaan aika helppo. Eli tuonne vain itemit. Ja se tekee lahjan. Joka se voisi antaa. No niin. Hyvä, sitten Frost Lake etsitään vain. Ja viedään se sinne. Tuollahan se näkyy. Olikohan se viides päivä sellainen vähän ikävä, että sen joutuu ehkä sitten skippaamaan. Noniin. Ja sitten saadaan tästä tämä. Mennään vain viemään se tuonne talolle. Ja ei muuta kuin nukkumaan. Mennään tänne. Juu, tehdään niin itse asiassa, että lopetetaan tämä joulukalenterijakso tähän näin ja jatketaan jonain muuna päivänä sitten, ei huomenna vaan joskus myöhemmin, niin näillä lopuilla päivillä. Ei tehdä päivä 15, koska se on niin tylsä. Mutta jatketaan huomenna sitten toisilla aiheilla. Hei hei!